Hei, olen Minna Jussila ja toimin SPR:n Hämeen piirin vastaanottotoiminnan johtajana. Meidän asiakkaamme ovat turvapaikanhakijoita. Opettajat tarvitsevat lisää tietämystä ja osaamista toimiessaan maahanmuuttajien kanssa. Meillä on monenlaisia asiakkaita ja kun he siirtyvät kuntaan oleskeluluvan saatuaan ja kotoutusprosessissa, monilla saattaa olla myös epärealistisia ajatuksia ja odotuksia tulevaisuudesta ja itsestään. Esimerkinomaisesti 30-vuotias luku- ja kirjoitustaidoton ihminen kertoo haluavansa lääkäriksi. Miten meidän koulutusjärjestelmämme vastaa tähän kysymykseen? Opettajien ja opetushenkilöstön tietämystä ja osaamista tulee lisätä maahanmuuttajien kanssa toimimisessa. Maahanmuuttajilla on paljon omia erityisosaamisalueita ja erilaisia motivaatioita. He ovat samalla lailla erilaisia ihmisiä kuin me kaikki muutkin. Ei voida olettaa, että kaikkia kiinnostaa esimerkiksi hoiva-avustajan työt. On tärkeää sen vuoksi käydä näitä keskusteluja heidän itsensä kanssa ja tukea heitä oikeaan suuntaan, heitä itseään kiinnostavissa ja motivoivissa ammatillisissa opinnoissa. Oleellista olisi se, että ihmiset pääsisivät todella nopeasti valmistavan käytyään tai koulutuksen käytyään kiinni työelämään ja tähän yhteiskuntaan. Odottelu tulee kalliiksi ja turhauttaa ihmisiä sekä passivoja ja aiheuttaa muita ongelmia. Nopeus, oikea-aikaisuus ja oikea ala, ne on ne avainasiat tässä prosessissa. Erityisesti nyt tämä asia on tärkeä, koska maahanmuuttajien määrä on lisääntynyt valtavasti ja tulee tulevaisuudessa myös kasvamaan. Tulee kaikille halvemmaksi ja helpommaksi, että nämä ihmiset saadaan nopeasti integroitua yhteiskuntaan ja veronmaksajiksi. Vastaanottokeskuksissa turvapaikanhakijat ovat ikään kuin esikotouttamisvaiheessa. Kun he saavat oleskeluluvan, hehän siirtyvät siitä sitten valitsemaansa kuntaan asumaan, ja siitä alkaa 3 vuoden aika, jolloin yhteiskunnan tulisi saattaa heidät täysipainoisiksi jäseniksi. Ja tänä aikana on tärkeää, että ihminen saadaan kouluttautumaan tai ammattiin, töihin, harjoitteluun sillä tavalla, että hänellä on selkeät sävelet tämän 3 vuoden jälkeen, kun kotouttamisaika päättyy. Tämä hanke tarjoaa huikean mahdollisuuden siihen, että voit opiskella juuri niitä asioita ja juuri silloin, kun huvittaa. Eli jos joku näistä osa-alueista kiinnostaa sinua tai erityisesti on vähemmällä osaamisella itsellesi, niin kannattaa käyttää hyväkseen tämä mahdollisuus ja opiskella lisää maahanmuuttajien koulutuspolusta.